tuota, käydään nyt ensimmäisenä pökkäämässä transiitista peräsolomukuja. Transiitista tosiaan joo pökätä peräsolomukun. Vissiin jonkun moosta pätkää on. Joo, alaiko mun? Tuossa tuli kuvattua, katsotaan minkälaisen mä saan. Siitä sitten editin puolella aikahan, mutta... Yritin vähän hyödyntää tällaista magneettikiinnikettä, niin kun mä tuollaan senkin hommasin, niin... Joo, ja mä siinä sitten vähän näytin. Tai jos ei nyt onnistu, niin kun mä ajattelin, niin siellä vähän näkyy tuo, minkälainen tuolla juki on. Poisosethan voi jäädä väliin. Oho. Ei niin paljon läpitte tuosta. Pikkusen ehkä ylimitoitettu 3 metrin levy tänne mopoosen raktorin perähän. Vaikka sä ajat sen siihen niin, että mä... Tällaisen mopon perähän, mutta en mä tiedä.
tuossa olisi se perjantai-päivä taas. Yksi viikko kulukas. Jaha, sorsa löytyy laatikosta taas. Taas vaihteeksi. Painavalla lumella oikein tahdossa saada tuota nostettua sen tuonne penkan päälle. Lykätään siihen penkan eteen sitten vaan. Joo, tuollakin tuli käytyä yhden lenkin mettäs, mutta tuota. Heittämässä. Jos mä muistan vielä edittivaiheessa, niin tuota mä laitan tähän kuvan siltä reissulta näkymähän johonkin kohtaan, niin nimenomaan jos muistaa vielä edittivaiheessa. Hetkinen. Nyt on paha hakusessa. Joo, niin tosin. Tosin ei mennyt aivan putkeen sekään reissu. Mutta tuo. Sekään reissu aivan putkeen, kun tuota. Tuota. Vähän tuota pehmiä kohta yhdessä kohtaa, niin tipahti kärryyrenkaat läpi. Ne vaan, tai tuossa
Revan pinnasta lentoa. No. Vähän omaakin virhettä siinä mielessä, kun vähän väärinpäin tuli kierrettyä lenkkiä, kun se on se yksi kohta siinä pehmoinen. Niin. Jaha. Yksi kohta tosiaan pehmoinen. Niin. Voisi pitää siitä lähteä keräämään, eikä tässä kun tuli siihen täydellä kuormalla, olisi pitää lähteä siitä keräämään vasta. Ei se sen kummempaa tarvinnut kuin että lapioida kärryn tyhjäksi ja peruuttaa kärry pois vaan siitä reiästä ja pyörähtää traktori ympäri siellä ensimmäisessä vähän tilavammassa kohdassa ja ajaa toista päin laamilla. Tätä ei aiheuttanut sen kummempia toimenpiteitä onneksi. Kerta pökkää, mutta siinä ei näy ympiä. Täältä näin penkan ylitte ja sitten jatketaan takaisin päin. Tässäkin taitaa taas olla se, ettei pitäisi yrittää mopolla mahdottomia, mutta silti. Thank you.
Älä nyt väkisin yritä sinne penkkaan. Riitä enää, että auttaa kääntöjarrulla, jos se uskoo silti suoraan. Nyt ei kyllä oikein käänny joo, kun painoo äsken kumpaakin jarrupolinta yhtä aikaa. Tämä kääntyvyys vähän heikko. Tuo on jotenkin hidas tuo nostolaitteen toimivuus tässä, kun se rupeaa kuopimahan ja lähdet nostamaan, niin se kerkeää kuopimahan itsensä jo Kiinan puolelle ennen kuin mitään tapahtuu. Tasolla toivottua suunnanvaihtaja tai alueenvaihtaja, mikä tuo nyt on. Ei tässä erillistä suunnanvaihtoa ole tässä vehkeessä ollenkaan, mutta kumminkin niin on se, kun se ei ajatuksen tasolla tuo kumminkaan toimi, että saa vakin päälle. Tuo on kyllä tuo laatikko, kun se on tuo mallinen ja tuos kohtaan, niin kyllä vähän siinä mielessä surkia keksintä, kun se alusta niitä vipuja ainakin 3 kilometriä, että tuolla traktorin kopinalla menee solomuun, niin yksi on pikkuisen väliä, niin se ei toimi kuinka. Hei. Jää takaperille, kato tuo tuonne. Hei.
liian hätäinen tuo käsikaasu. Se on sellainen kohta, mistä sen napsauttaa ylitten, niin ensin on 1100 kierrosta ja sitten on 7000, kun se napsauttaa siitä ylitten. Sieltä tietystä kohdasta. Kiertää kone 3 kertaa mittarin ympäri. Tähän. Jotakin tuollaistakin romua sieltä löytyy. Menen nyt vaan sinne edelle. Saisi kyllä pikkuhiljaa ruveta nuo lumet sulamaan. Tai no itse asiassa ei vielä, kun ei ole vielä kaikkia puita ajettu pois. Mutta se, että ainakaan lisää sitä ei tarvitsisi sataa kyllä enää yhtään. Joo, mutta katsellaan seuraavalla videolla.